Puhu äänellä, jonka kuulen. Lauletaan laulussa, mutta tiedostatko, miten puhut itsellesi? Tänään puhutaan itsepuheesta tai sisäisestä puheesta, riippumatta mitä sanoa siitä halutaankaan käyttää. Pysähdy miettimään, miten puhut itsellesi esimerkiksi suhteessa tavoitteisiisi. Kannustatko itseäsi vai soimaatko jostain asioista? Vievätkö ajatuksesi tavoitetta kohti vai selittävätkö ne jo valmiiksi, miksi et voi niitä saavuttaa? Ovatko selityksesi jonkin asian oppimiselle esimerkiksi, että en osaa, ei ole mahdollista harjoitella tai olet liian vanha? Kahden, vu kahden vuoden päästä olet kaksi vuotta vanhempi, aloitat taidonopettelun tai et. Mutta jos aloitat, niin todennäköisesti kahden vuoden päästä olet kaksi vuotta vanhempi ja taitavampi asiasta, jonka haluat oppia. Hmm. Tai sitten olet vain kaksi vuotta vanhempi. Itse puheesta, miten voit muokata sen tukemaan tavoitteitasi, löydät lisää blogistani. Kannosta itsesi, kuten kannustaisit muita, moi!